Eskola Jonne Amerisportsilta, moi. Seuraavaksi tutustutaan RC8X perinteisen monoon. Monossa löytyy ProLink-pohja, Sensifit-rakennekengästä, Quicklace-pikanauhat ja Quicklace-pikanauhat Sensifit-järjestelmä tekee yksilöllisen monosta. Eli jalka saadaan istumaan hyvinkin yksilöllisesti tänne jalkaan. Sitten monosta löytyy kantapään kiristys. Täältä takaa löytyy muovivahvike. Jalan sisäsyrjästä löytyy tämän säätö. Eli tuolta tarra auki, pieni kiristys, tarra kiinni. Niin me saadaan täältä kantanauha vetämään kantapäätä paremmin tuonne kantakuppiin. Eli yhdessä nauhoituksen kantapään kiristyksen kanssa, niin se mono istuu aina sopivasti jalkaan. Päältä löytyy säänkestävä suoja, eli vesi ei pääse tämän suojan läpi, jos on vaikka loskakeli, sataa räntää, oot hiihtämässä, niin tämä suojaa sillä, että jalat pysyy kuivana. Kaksi mallia, miesten malli sekä sitten naisten vitanemalli. Muuten samat ominaisuudet, väritys on eri, kumpikin löytyy ProLink-pohjalla. ProLink-pohja sopii meidän omaan ProLink-siteeseen, NNN-siteeseen sekä Turnamik-siteeseen. Aktiiviharrastajan, aloittelijan mono sopii kaikille, on hyvin istuva, miellyttävä mono jalassa.